oikein paljon mestasväki. Aivan mahtavaa olla täällä soittamassa. Meillä on täällä 7-henkinen old time bändi Pelkosenniemeltä. Hei, mahtavaa. Te olette tekemässä täällä historiaa meidän kanssamme. Me olemme ilmeisesti ensimmäinen oikeasti pelkosenniemeläinen bändi, joka esiintyy Pyhä Unpluggedissa. Joo, bändin nimi on Kummitsoiva. Sanoinko mä sen jo? No en tiedä. Kummitsoiva kuitenkin. Se on Pelkosenniemen alueella oleva tulivuori, vanha, 2 miljardia vuotta vanha tunturi. Siitä tulee meidän nimemme. Ja tässä soitamme vanhan ajan musiikkia, vanhan ajan meiningillä, amerikkalaista siirtolaisten musiikkia. Vanhaan aikaan ei ollut sähköjä, ei ollut äänentoistoa, soitamme akuustisesti tänään täällä. Yritämme saada äänen kuuluviin sinne saakka taakse. Ei maha mitään, jos ei kuulu semmoista, se vaan sit on. Tässä sit soitettiin 2 amerikkalaista biisiä ja nyt tulee sellainen irlantilais-amerikkalainen elokuva. Me vähän lämmitellään tämmöisellä Pelimanni-biisellä aluksi, että tää on sellainen, jos oot kattonut Titanic-elokuvaa ja silloin Jack ja Rose on tanssimassa ihanasti sillä, oliko se 3. kannella. Ja ennen kuin tapahtuu jäävuoreen törmääminen ja kaikki menee päin. Kaikki menee huonosti. En tiedä meneekö meillä huonosti, kun soitetaan tää biisi. Tää on vähän tämmönen lämmittely, niin lähetään John Ryans polkka. Tällä lähetään nyt Amerikan manterta kohti. Onko hyvä? Kai lähtee nyt. Markku Laamanen! Ja aivan loistavan hienoa itse tehtyä bassoa soittaa Petri Tikkanen! Ja hei, nyt me mennään tämmöseen tää on vähän hassu laulu, mutta tää on äänitetty New Yorkissa 1911 muistaakseni Arthur Kylander. The First Difficulties, The Immigrant's First Difficulties englanniksi, siirtolaisen ensivastuksia. Tää kertoo siitä, että miten on haastavaa tulla Amerikkaan ja oppia aivan uutta kieltä. Mennään.
Laskeutimet käyntiin. No me lähdetään aina kanssa. Me lähdetään Onnen kanssa. No taakse jäi jo Suomen niemi, häipyi taivaan kanneltaa, kun muiden lailla kohti pieni, hänen lännen kultalaan. Vieras kieli kuin se kaikui, sitä kuuntelemaan jäi. Etsi saadaan mielen vainoin, mitä muistut edeltäin. No sir, no sir, no sir. Rautatielle kun mä kuulin, että miestä tarvitaan. Työhön pääsin sekä luulin, työssä myöskin olla saan. Huudettiinpa mulle siellä harjat ja muutakin. Mä kun en ymmärtänyt vielä, sieltä vain vastasin. No sir, no sir, no sir. No kerran sitten, missä on missä kuin määrä vailla astelin. Rakastuinka aika lailla, nuoren ei oo tietenkin. Hälle vannoin rakkaani sua yksin lemmin vain. Pyydän tullos omakseni, mutta vastauksen sain. No sir, no sir, no sir. Ymmärrän jo mainiosti sanotaan, jos tein jotain, mutta hurry up, sen huudon nosti, siihen suuntaan eteenpäin. No sir, no sir, no sir, no, no sir, no sir, no sir, no sir, no, no sir, no sir, no sir, no. Kiitos! Sellainen kappale oli äänitetty New Yorkissa 100 vuotta sitten. Ja seuraava kappale on ehkä Suomen, tai se kuuluisin Suomen Amerikan siirtolainen muusikko, laulun tekijä Hissi Salomaan biisi. Viskarin polkka kertoo minkälaista piian elämää Amerikassa. Miten tää menikään? Noniin. Ja no äsken huutaa juojaa, minä mun asioita niistä, että se kahvikannusta tahtoi maahan mennä, eikä kaikkeen lein. Ja mitkäni varhain mainoa kantaa, rauhasta tahdon puhua, antaa koirani täysin, kun lupana käyttäjä kiittää. Minä tuon tiskani asti, joiden ja luutamalla käsellä, joiden
Mitä? Näin se muotoutuu. Näin se muotoutuu. No niin. Hei, nyt sitten minä olen kailottanut jo riittävästi. Päästetään toi Outi viulisti kailottamaan ranskan kielellä. Puhuuks täällä joku ranskaa? Jaa! Oi ei, anteeksi. Puhukaa vaan. Oi ei, Joni! Nyt tulee Kajun! Amerikkalaista Kajun musiikkia, eli ranskankieliseltä alueelta musiikkia. Mon vieux wagon, en tiedä mitä lausutaan, mutta vanhoista kärryistä kertoo tää biisi. Outi laulaa. Kajun ranskaten äänsi Outi Sorsaa. Sitten Outi jatkaa. Tämä on sellainen biisi, jota me aina kysytään, että kuinka moni yleisöstä saa elantonsa porotaloudesta. Huhhuh. Tässä porotassa ei onneksi kovin moni. Seuraava biisiä me ei kehata soittaa Savukoskella. Siellä tulisi aika nopea lähtö. Alkuperäisessä kappaleessa varoitetaan Virginia-alueen tyttöjä menemättä naimisiin virginialaisten poikien kanssa, koska elämä on köyhää ja kurjaa. Varoituksen ääni, jos te kohtaatte täällä jonkun sellaisen poromiehen, joka... No niin, kuunnelkaa biisi. Laitetaan ääntä. Tässä me nyt vähän tingitään meidän linjasta, koska tää on niin matalalla kulkee tää biisi, että se ei oikein kuulu mihinkään, jos mä tässä vaan laulelen. Mut soitetaan ensin yksi kierros. Haluatko soittaa? Annaanko mä sulle mikin? Joo. Soitappa se Outi, niin lähdetään.
kaikki kuulolle te naiset Lapin maan. Älä mene vihille poromiehen kaa. No jos sen virheen menet tekemään, no se on pelkkää pottua ja käristystä. No se on pelkkää pottua ja käristystä. Kun te meette vihille, niin mitä silloin päällä? No isän vanha vihkipuku, hikinen pää. Housun napit niukin naukin menee eestä kiinni. Samat sukat jalassa on vuoden ympäri. Samat sukat jalassa on vuoden ympäri. Papin sanan jälkeen juhlitaan häitä. Mies sanoo, oot sie koskaan nähnyt ilvestä? Sen se sanoo, sitten istuu alas penkille ja sanoo, tuo nyt ruokaa sun miehellesi. Tuo nyt ruokaa sun miehelles. kun on juhlat juhlittu, on aika lähteä. Tulppioon tai naltioon tai mihin ikinä. Siellä sitten olet niin kuin koira häkissä. Mies lähti metsään jättämättä jälkiä. Mies lähti metsään jättämättä jälkiä. Ja sit me vähän soitetaan. No kun se talon laittaa, se on tehty hirsistä. Yksi on vain ikkunaita koko mökissä. Peltikatto kolisee ja paukkuu tuulessa. Tämä on nyt kotisi, koita tottua. Tämä on nyt kotisi, koita tottua. On kaira ympärillä, pelkät koirat seurana. On turha laittaa tukkaa, saati sitten meikata. Kaikki peilit haudata, voit mettämökin taa. No kuka sinnu täällä kattois muutenkaan? No kuka sinnu täällä kattois muutenkaan? Siis ei tulkaa kaikki kuulolle, te naiset Lapin maan. Älä mene vihille poromiehen kaa. No jos sen virheen menet tekemään, no se on pelkkää pottua ja käristystä. No se on pelkkää pottua ja käristystä. Sellaista se on! Hei, siihen muuta voi sanoa. Nyt me soitetaan välillä. Hei, meidän piti soittaa vähän eri biisejä, mitä tuossa on järjestyksessä. Häh? Sirpa? Okei, Sirpa! Onko täällä Sirpaa paikalla? Onko täällä Sirpoja? Ikinä ei oo Sirpaa olevina paikalla, no perhana, no ei se olekaan paikalla. Mennään. Hei Sirpa,
Sirpa, hei Sirpa, missä olit viime? Hei Sirpa, hei Sirpa, hei Sirpa, missä olit koko viime? Tää on kypsynyt jo. On mennyt jo! Kävin toissapäivänä Suomlaidalla. Ei siellä hilla enää oikein ollut kypsää. En tiedä mitä tässä on tapahtunut.
vähän semmonen, no joo, jotkut on moittinut, kun mä sanoin, että nyt voi tanssia valssia, niin tää valssi on hieman omituinen, vähän hidas, mutta illan ainoa valssi on luvassa nyt. Yksinäinen kuutamovalssi. Huoltotauko. Pitää hiki pyyhkiä, se on ihan totta. Ja uutta nestettä ottaa tuolta noin ja virittää. Yksinäinen kuutamovalssi alkaa nyt. Outi laskee. Rauhoitettiin tunnelmaa ja seuraava biisi on englanniksi God's gonna ease my troubling mind. Jos on huolia ja murheita, niin no, ehkä Herra auttaa siinä. Mutta mennään nytten vähän tämmösen bluesimpaa tunnelmaa. Soitetaan kerran läpi. Soita sinä, mä en muista sitä. Joo.
menneitä asioista, joista saattaa tulla huolia ja murheita. Tää on hyvin vanha jenkkibiisi amerikkalaista kansanmusiikkia, joka on alun perin Carter Family on laulanut sitä muun muassa. Nyt suomeksi! Niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Mistä me mennään? A-duurista. Laskessa käytiin meille. Lapin kansan juttu, jossa luki Kummit soiva, soitamme myös omituisia ja outoja kappaleita. Oli otsikko. Joten mä olin, että no, laitetaan tuo settilistaan. Seuraavana tulee taas pelkästään soitettua musiikkia, Chippeva-niminen kappale. Kenties on saanut innoituksensa Chippeva-intiaaneista. Tää on Bill Monroe tai Jimmy Campbellin sävellys. Jompikumpi, ei tiedä, sä oikeesti tiedä kumman sävellys se on. Mennään yhdessä, joo, hyvä idea. Ö-ka-o-te.
tämä tytär, Aino Perttunen. Vielä kerran ei malta olla hehkuttamatta sitä, miten siistiä on soittaa täällä. Miten siistiä soittaa Unpluggedissa ensimmäisenä melkoisen nimeläisenä bändinä, paikallinen bändi, miettikää. Aivan alkuperäisesti kotoisin, olen Pohjois-Karjalasta, mutta kun tulin tänne, niin tuli sellainen olo, että vitsiläinen tahtoisipa laittaa tänne hirsimökin. Järven rantaa Tunturin taa, kuten seuraavassa biisissä lauletaan, se on alun perin Cuckoo Bird Song, mutta koska Lapissa ei ole, no on täällä käkiä, mutta kuku on melkein kuin kuukkeli, niin tää on kuukkelilaulu. Pitää virittää välillä. Hey, Carlton! Mutta mulla on sellainen kaveri kuin Mikko, joka tulee aina silleen niin kuin vaan tupsahtaa pihaan. Ja mä en tiedä, että käykö sitä muualla, käykö sitä kaupungissa sinne, että sä vaan tuut sinne niin kuin terve aina soittamatta. Mikko tulee aina soittamatta. Hyvä Mikko! Lisää sellaista meininkiä tähän maailmaan, että tullaan niin kuin ilmoittamaan. Hei! Meidän setti lähettyy loppuansa. Esittelen vielä tässä kitaristina. Meillä on Risto Tuuri. Ristosta on pakko mainita, että me napattiin Risto tuosta keikalle matkan varrelta. Hän kömpi siis talon
talon alta, missä hän on ollut kaivamassa vanhan talon alapohjaa auki. Ja oli se ihan kyyti tuli kitara mukaan ja keikalle. Ensimmäinen, toisen oikeastaan meidän ekan auton, mikä on jo ohi, jos pitänyt lähdet kyytiin, mutta ei ottanut. Sitten meillä on hyvin paikallisalmuansa kanssa soittaja Vanjossa täällä Eerikki Tervo! Meillä on oikeasti yksi semmoinen vähän nuorempi kaveri oli Vanjossa, mutta sitä vaihtoi sen rynnäkkökivääriin, koska hän aloitti armeijan tai varusmiespalveluksen, niin Risto nappasi sitten, ei rynnäkkökivääriä onneksi, vaan ton Vanjon ja tuli teille. Ei, Risto tuli Eerikki, joo! Mutta Eerikkihän soittaa Vanjoa kuin rynnäkkökivääriä kouluun. Hei, viimeisiä biisejä. Ennen vanhaan siinä meidän kylällä Saunavaarassa ei kulkenut tietä. Muistan vielä sen, en muista sitä aikaa, mutta ihmiset kulki vain ainoastaan Kemijokea pitkin höyrylaivalla ja muilla pekottimilla. Ja seuraava biisi onkin sitten Rouvat höyrylaivan kannella englanniksi. Siinä on 3 biisiä yhdessä ja nämä on meidän viimeiset biisit tänään. Nyt tulee hyvin vanhaa tanssimusiikkia ja viulisti juuri varoitti, että älä aloita liian nopeasti, älä aloita. Se on vähän sellainen, että mä tulen liian, ei mitään. Onko hyvä?
kiitos, koska nyt aivan mahtavaa, ihana kun taputitte ja ihana kun haluatte lisää, me luotettiin siihen, että haluatte tietenkin ja meidän oikeesti viimeinen biisi tulee nyt, koska meillä on vanha ja meininki ja soitetaan täysin akustisesti, ei lauluakaan vahvistettu tällä kertaa, niin viimeinen biisi on semmonen, missä kuuluu laulua, niin kuuntele tarkalla korvalla. Tämä summaa tämän Amerikan siirtolaisten tarinan ja meidän reissun täällä Amerikan mantereella. Ja saa tanssia. Saa tanssia, joo, saa tanssia myös. Ja Hiski Salomaalta soitettiin yksi biisi, nyt tulee toinen biisi ja se on niin ihana, kaikille tuttu varmaankin, Lännen Lokari. Tämä on itse asiassa tanssilajina jenkka. On tämä jenkka. Mutta vois sitä jollain vois sitä heilua ihan miten vaan. Ei ja lähtee. No tässä on Lokari nyt länneen riisuusta. Olen kulkenut vaikka missä. Olen käynyt pizza housussa. Se tuvatissa Miamissa. Olen kulkenut merta ja mantereita. Ja alaskaan tuntureita. Ja kaikki alahumini tyttäret muistaa lännen Lokari. Ja Lokari on Lokari ja hellukin ottaa. Mä katon sen emännöstä. Ja vesi edustin vaikka ne kaukoisi. Mikä näkyy näkyy. Ja kilpistä ruusun ja housut on päällä. Alaskasta pulmuusia. Ja kaikki ne muistii. Kuinka nähdä lännen Lokaria. Missä on polkurin mutasia, nissä ei olekaan. Nyt menee näin. Missä on Meksiko, lempi ja honolulu. Ja pili keltainen pleikka. Siellä on Lokaria uhti keskellänsä, mutta onko silmiin? Missä on polkurin mutasia, nissä ei oo muuta. Niin kaunis on heillä jo muukka. Ja kun laulu se kuulee, niin on linnuksi. Luuletaan se rakastumpi lähtee. Ja soitetaan! Miten se lähtikään ne? Auttakaa mua, mitkä ei edes kertaa. No nytpä mustakin. Joo, Friskota käyty ja Oregon jätty ole. Missä sinä lumiset nuoret. Takotas on kuitenkaan mitään uitu ja hevoset on kantat ja nuoret. Mutta kokkuna puumaton oppasta vaihtaa. Sinne se ilopäivän kohdetta. Vaikka maailma mitä suunnittaa, niin vapaus se on. Vaikka maailma mitä suunnittaa, niin vapaus se on. Me haluamme soittaa täällä Kummikkoivo, paikallinen bändi, Pelekosen pienetä, Pelekosen nimeltä, kiittää! Ai niin! Sait juuri korvata biisikin. Sain juuri korvanappiin tiedon. Huomenna uudestaan kuulemma.